Huomenta. Sunnuntai-aamu, kello on 6.30. Ajattelin hyödyntää viimeiset yöpakkaset. Nyt olisi tarkoitus, tuossa eilen kävin hakea taas kuormalavoja, kuorman. Ja tosiaan tää mun tekopaikka, niin no tää viereinen alue, tää on ihan muuttunut järveksi. Ja tää missä nyt kävelen, niin tää oli eilen ihan tosi pehmeitä. Ja tosiaan tuo kuorma olisi tarkoitus saada nyt tähän lähemmäs. Lähemmäs, niin ei tarvitse kantaa tuolta asti. Ja toinen syy, minkä takia tässä nyt aamuvuorossa ollaan, vaikka voisi nukkuakin tuolla vielä, niin tein tuossa vähän klapikauppaa. Tuolla on noin kaksi lavaa, tuommoisia, mitähän kaalilavoja ne nyt onkaan, niin ne olisi tarkoitus tehdä täyteen 33 senttisiä. 33 senttisiä klapeja. Niin pitää tuosta ottaa vähän noita nyt pois, niin saa auton peruutettua tuohon. Ja siihen olisi tarkoitus tehdä pelkkää koivua. Katsotaan, upotaanko myö nyt tänne. Vaiko ei. Täällä on kyllä mahtava konsertti. Linnut laulaa. No, kohta pitää laittaa peltorit päähän, niin sitten sitä ei kuule. Hanskat hukkasin nyt jonnekin kyllä. Tuossa on tosiaan ne laatikot. Ne mä toin siihen jo aikaisemmin. Ja täällä ne hanskat on autossa. Pannaan auto käyntiin, kun on tuulilasitkin ihan... Traktori on lämpiämässä, mutta... Pannaan tuosta tuulilasin lämmittimet päälle. Se saa siinä sulaa hetken. Ja taas ootellessa vaikka... Kuormaliinat auki. Ne toimii nyt hyvin. Tuossa on nyt muutamana iltana pieniä hukeja tehnyt. Tänään mulla tulee kaveriksi tuohon yksi kaveri. Saa nähdä, saataisiko tuo loppukasa vaikka puoleen. Puoleen nyt sitten tänään. Tuo loppukasa on itse asiassa nyt matalampaa kuin tuo alkuosa. Niin. Olisi hyvinkin mahdollista kyllä semmonenkin. Niin tuo... Se klapikauppa, niin... Mä tein vaihtokaupan. Oli tuossa yhdellä... tutulla, niin tervaleppää. Ja se meinasi vetää ne polttopuuksi. Onneksi sitten kysyi multa, että olisiko mitään tarvetta. Niin kyllähän mulla itse asiassa ois. Niin vaihdetaan suurin piirtein päittäin sitten tervalepät valmiisiin polttopuihin. On vielä lasit jäässä. Raivataan tänne vähän tilaa ja laittaisiko tuon traktorinkin jo lämpeämään. Tai siis käynti. Se on ollut nyt lämpiämässä jo tuossa oman aamupalan syönnin ajan. Heti laitoin lämpiämään sen kaukosäätimellä, kun vaan heräsin.
tänäänhän olisi tietysti kannattanut ottaa jo illalla pois. Vähän jäätynyt kiinni. Mahtuisiko se tuohon väliin? Siinä on muuten mahtava löytö. Tää on sen oman kimppaklapikoneen kulettimen hihnan palan. Mahtava löytö. Silläkin on tullut tehtyä kymmeniä, satoja, tuhansia kuutioita polttopuita tässä. Pitääkö tää ihan mitata? Tää on nyt vähän niinku tarkalla tää. Ei se mahu vielä. Äkkiäkös tästä nyt nää ottaa vielä? Sitten laitetaan traktori käyntiin. Mitäs kautta sinne taas pääsee? Mä luulen, että mun pitää vähän kääntääkin tätä. Onks tää lämmin? On. Sehän lähti ihan ilman hehkua käyntiin, kun täräytti vaan. Öljypönikkä tai löpöpönikkä mahtuu olemaan tossa. Sittenpä kokeillaan. Vieläköhän se kuva? Kyllä, siellä punainen valo palaa. Tässä on ihan pehmein paikka. Tuosta luminkasasta työntää lunta kuin vettä tuohon. Siitähän se selviää. Kuotaanko myö vai ei? Ihan pikkasen ehkä suuntaa pitää. Auto huutaa, että takakontti on auki. Oho, pitäisiköhän katsoa eteenkin päin väliin. Melkein lähti autosta kuulumaan. Otetaan tää lavakuorma tähän. Ei se liian kovaa on nyttenkä, kyllä siihen urat. Kyllä siihen urat jäi, mutta minäpäs puraan tuon kuorman, ettei tunne älyttömän pitkä video. Tai voittehan työ nyt sitä kahta. Saahan mä leikkurilla leikattua sitten. Nyt olikin tarjolla tämmösiä älyttömän isoja lavoja.
No, tää metri 20 kertaa metri 30. Osaisiko näitä laittaa ja paikalleen vai vuotetaas nyt vai tuo. Kyllä rupeaa aurinko lämmittämään. Ja mukavasti selkä. Ne on siinä. Nyt tuli ihan hyviä lavoja. Hyviä lavoja saatavilla. Nää kaikki kertalavoja, niin iso tehas ei niin hyvä. Lähde. Tai siis ne menee hakkeeksi tai miksikä meneekään suoraan. Nämä lavat on ihan pieruohuita. Nämä on varmaan, onko 15 milliä ehkä ton laudan paksuus. Näissä oli osa tota tammeakin. Näkyy olevan ja mitähän lie puuta tämä. Nyt en osaa sanoa tätä. Sitä ajetaan eteenpäin ja otetaan ne kuormalavat, kun nuo laatikot kyytiin. Siihen me saatiin auto parkkiin, mutta mulla on nyt huono aavistus siitä, että tässä ei tuu käymään hyvin. Kesärenkaat alla, aika slicks and slidet ja valmiiksi. Ja tuo kohta tuolla, niin valmiiksi on vähän upottaa. Tuosta ei pysty ajamaan henkilöautolla. No, äkkiä laputettava nuo laatikot täyteen ja katsottava miten siinä käy. Täällä on nyt semmonen suma, että mun on pakko tehdä pikkasen tästä selvittää tätä kasaa, että mä pystyn siirtämään. Aikamoisia tikkuja, ei tuosta tehdä mitään.
taas jäi. Noin. Ei se yllä, ei se yllä. Kääntyy, vähän kääntyy vielä. Otettava tämä verkosta. Kokeillaan peruuttaa tuohon noin nyt tänne. Ei tähänkään jää kiinni jo. Tyhjänä. Pitääköhän mun huomisaamuna yrittää sitten vapauttaa auto. Ei kyllä näe yhtään. Periaatteessa vois kyllä siitä jo yli. Otetaan pikkasen vielä. Se on vielä pikkasen ylämäkeen. Hyvin loiva kyllä, mutta... Eiköhän se ole siinä. Joo, nyt se yltää siitä. Ihan hyvin. Tuo nyt jännittää eniten tuo. Päästäänkö me pois tästä? Nyt on kyllä niin ahas tää tekopaikka, että mitenhän tässäkään. Yksi puu jäi väärälle puuhun. Ai niin, se mitta pitää muuten muistaa säätää. Onko 3 senttiä? Onpa lyhyyttä mäkään. Ja tottunut tekee vaan tää 1,5 metriä, kun menee 32,8. Se on varmaan. Pannuun niin menee 1,5 metrin puu. Kiukaaseen menee 1,5 metrin puu. Eli uuni menee 1,5 metrin puu.
samaan paikkaan, mutta en puoli. Olisikohan eka tään? Huomenta. Alkaa alle jo. Tää veikkaa, että joudutaan hinaamaan tuolla Passatilla tuo pois. Niin. On nimittäin slitsenslaidi kesärenkaat alla ja... Katsotaan sillä minä en laittanut, kun ei siinä ole semmoista kuvioa, kun... Joo. Sehän vaan pyörähtää. Ja nyt kun otin metri eteenpäin, niin... Nippa nappa liikahti. Niin rupeaa vaan valmistautumaan siihen, että... Joo. Joo. Siinä ei kauan mene, kun sen täyttää, niin... Pelkkää koivua. Thank you.
Nää menee vissiin myyntiin, niin pitää olla priima. Myyntipuita? Niin. Vaihtokauppapuita. Aijaa, no niin. Mä ostin tervaleppää näin. Mulla on tässä YouTube-video kuvauksessa. Saadaan hinauspätkää tähän varmaan. Haittaako, jos sinä vilahat sen? Kyllä mä olisin sitä mieltä, että otetaan suoraan se. Vai kokeillaan? Jos se pääsee vaan vauhtiin, niin sittenhän se menee. Niin. Kokeen. Näköjään siinä vajaa tunti menee, kun tommosen tekee. Nää on kyllä niin, no en tiedä. Pitääkö madaltaa paineet? Kuuma tulee tossa. Aamulla oli kylmä ja nyt toppatakki päällä, niin... Luistoestot pois. Mitä? Tuo kärrytä on sitä. Sillä auto lähtee. Oho. Siitä se vähän kiinni. Joo. Melkein nousi. Olisiko riittänyt työntää? Meinaatko, että työntämällä lähti? Kyllä. Ei lähe. Joo. Otetaanhan ne liivetopasaati tohon keulille. Minähän olen varustautunut tähän, mulla on hinaussilmukka valmiina. Noinkohan me päästään täältä pois kumpikaan? Nyt se vähän väjätyt. Se nimittäin, vähän kun aurinko hipaasee, niin se tota... Oliko siinä ne pakujäljet? Ei, kun Mondeon jäljet. Mondeon? Paku... Joo, on käsissä jaksanut. Joo, akku loppu tossa äsken. Kyllä me onnellisesti saatiin kärri pois sieltä. Oli pehmeä paikka tuolla, mutta
Nelikko passatilla veti ihan nätisti. Tuommoiset jäljet sinne jää. Akku loppuu, niin pitää lopettaa. Palataan, moro!